Här är det så kallade Intotalo sysslar man på heltid med att hjälpa människor att grunda företag. Intotalos unga chef väckte en hel del uppmärksamhet när han i lokalradion kallade fabriksnedläggningen en god nyhet. Det skulle inte ha tjänat något till att hålla liv i en fabrik som ändå var dödsdömd, menar han. No, mun mielestä se, että tämä lakkauttamispäätös tuli nyt, ja myös pakottaa tämä Kainuussa meidät tekemään rohkeita päätöksiä eteenpäin, siis avauksia uusiin aloitteisiin ja myös panostusta eri yrityksiin, etenkin pieniä ja keskisuuriin yrityksiin tällä alueella. Ja sitten meidän kainuulaisille se tarkoittaa sitä, että meidän pitää alkaa tekemään töitä täällä Kainuussa, eikä että odotetaan, että kukas nyt meidät tästä pelastaisi. Ett 50-tal företag har sparkats igång här i Intotalo under de senaste åren, och enligt Olli Leppänen är de alla i full gång.